millaista kauneutta näkeekään suurennuslasin läpi. Mitä luonnon ihmeitä. Ja niin monenlaisia. Satoja tuhansia lajeja. Anteeksi, hyvää huomenta. Mitä sä sönkkäät siinä? Eikö osaa puhua, saatana? Pitäis panna kaveri uudestaan kouluun ja Aasta aloittaa. Onko muuten P:tä näkynyt yhtään tässä vaiheessa? Mitä? Mitä? P:tä? Onko näkynyt tienposkessa? Mun on pakko päästä pytylle tästä ja nopeasti. Mä vedin tuossa täyden satsin pongokarkkia vastikään. Se on muuten sinä, joka haistaa vitun tässä. Ei kun sinä, vittu, koska sä oot tehnyt kentällä? Miltä se näyttää se nenä siinä? Onko se nenä päässä enää alkuunkaan vai mitä se on tapahtunut? Onko pahat ruhjeet siinä? Ei oo. Pidettiin pomon kanssa tuossa vähän palaveria ja funtsattiin, että tässä kävi oikeastaan onnettomuudessa. Me saadaan tällä tavalla teidän tiimihenki oikein varsinaiseen testiin. Me saadaan meidän tiimihenki todelliseen testiin, kun tempastaan mittariautolla kaupunkiin ja mennään konserniin saunomaan. Naiset saunoo erikseen, miehet saunoo erikseen, sitten tempastaan pikaoluset ja helvetin kyytiä vielä nopeammin himaa pötköttää. I am a dwarf and I'm digging a hole. Diggy, diggy hole. Diggy, diggy hole. I am a dwarf. No mutta Mikko, kuinka sä oot kokenut nyt tämän päivän? En mä tiedä, mua nyt se kiinnostaa tässä, kato kun mä oon tehty 4 jälkeen näin paljon. Tuleeko nää sitten ylitöön niin kuin vapaana? Miten sitä lasketa ylityötunteja? Ei mitään. Ei. Siis Mikko on meillä työllistettynä, niin hänen täytyy laskea. Ei nyt perkele. Ei se voi mennä niin. Mä soitan tonne Kelan päivystykseen. Ei, sä et voi soittaa yhtään mihinkään. Meillä ei ole täällä mitään kenttää. Voi nyt saatanan perkele. Miksi mä mennyt sinne hitsarikurssille? Vituttaa nyt. Ei jumalauta, 17 tuntia. Ei tätä usko Kelassa kukaan. Nyt tehdään niin, että sinä menet vessaan ja minä vien sinun laukuhuoneeseen. Mä epäilin kyllä sitä asiaa nimittäin todella vahvasti. Missä täällä on vessa? Anteeksi. No vessa! Eli WC. Vetähänkö mä heitän ripulivanat sun mieleksi sitten tuoksahtelemaan? Me ollaan täällä helvetin skutsissa ilman karttaa. Ja tossa on yksi henki hieverissä. Onko se minun syytä sitten vai? Sinun. No niin, no. Hullu hirvimies sillä seisoi päättämänä passissa, kehui itseään hyväksi ja kovaksi ja ähisi ja puhisi. Meidän tulla lahkeeseen kuivat, eikä mä semmosia kuivia tarkoita tässä vaiheessa. Se oli hirveetä. Kuule, mä lähden nyt yksin sinne riuulle, usko jo.